Suvi Karhu ja opiskelen sosiaalipolitiikkaa Tampereen yliopistossa ja teen parhaillaan gradua näistä lasten yksityisistä sairausvakuutuksista ja olen varmaan eniten hyötynyt tästä seminaarista tähän asti. On ollut tosi mielenkiintoisia esityksiä. Ja tosiaan tausta tutkimuksessa samantyylinen kuin Liinalla tuossa edellä, mutta aineistona on käyttänyt haastattelujen sijaan näitä aiheesta internetissä käytyjä keskusteluja. Ja esityksessä kerron aluksi lyhyesti tutkimuksen lähtökohdista, eli näistä nettikeskusteluista aineistona ja miten olen niitä tutkinut. Ja toiseksi kuvaan näiden keskustelujen sisältöä, mitä ne vanhemmat siellä netissä vakuutuksista puhuu. Ja kolmanneksi olen analysoinut, miten tästä aiheesta puhutaan ja millaisia merkityksiä vakuutuksille näissä keskusteluissa annetaan. Ja mikä näissä vakuutuksissa kiinnostaa, niin varmaan samaa kuin kaikkia muitakin täällä on mielenkiintoista, että niin monet vanhemmat on valmiita maksamaan yksityisestä vakuutuksesta, vaikka meillä Suomessa on ainakin periaatteessa kaikkien saatavilla ainakin lähes ilmainen julkinen terveydenhuolto. Ja on kiinnostunut nimenomaan että vanhempien omista käsityksistä ja tähän ilmiöön liitetyistä kulttuurisista merkityksistä, joita voidaan sitten näiden keskustelujen kautta havainnoida. Ja tämä nettikeskustelu on tosiaan omalaatuinen aineisto, ei sovi kaikkien tutkimukseen, mä en voi tietää käytännössä mitään niistä ihmisistä, ketä mä tutkin, en voi vaikuttaa siihen, mistä ne puhuu ja miten, mutta toisaalta sitten taas tämä luonnollisuus on laadullisessa tutkimuksessa myös etu, ja mä uskon, että näistä nettikeskusteluista voi käydä esille sellaisia asioita, jotka ei missään muualla kävisi ilmi. Ja tämän aineiston merkittävyyttä mun mielestä lisää se, että netistä etsitään tietoa ja kokemuksia, ja silloin näissä keskusteluissa käytetyt käsitykset leviää ja vaikuttaa sitten myös muiden vanhempien päätöksiin. Ja olen etsinyt aineistoa ihan internetin yleisellä hakukoneella, ja näitä keskusteluja on todella paljon. Niitä on ensinnäkin tämmöisillä lapsiaiheisillä keskustelupalstoilla, mutta myös sitten äitiysblogeissa, joita kirjoituksia kommentoidaan. Sitten myös muilla keskustelupalstoilla, isät keskustelee lapsista ja myös vakuuttamisesta, vaikka auto- ja tietokoneaiheisilla foorumeilla, ja sitten keskustelu on sit myös tämän aihetta koskevien uutisten yhteydessä, kun ihmiset on kommentoinut. Ja sisällöltään nämä keskustelut jakautuu karkeasti kolmeen. Ensinnäkin kysytään neuvoa, kannattaako vakuutus, kannattaako semmoinen ottaa tai lopettaa. Toiseksi puhutaan paljon vakuutusyhtiöistä, vertaillaan mitkäkin vakuutukset korvaa ja mitä ne maksaa. Ja kolmanneksi etenkin näiden uutisjuttujen yhteydessä on myös tämmöistä laajempaa yhteiskunnallista pohdintaa, mutta tämän oman tutkimuksen kannalta mielenkiintoisimpia on näiden vanhempien omat kokemukset tästä vakuutuksesta. Eli mitä näissä keskusteluissa sanotaan? Olen etsinyt vastauksia kolmeen kysymykseen. Ensinnäkin, miksi vakuutuksia otetaan? Toiseksi, mitkä koetaan yksityisten palvelujen vahvuuksiksi ja julkisten heikkouksiksi? Ja kolmanneksi, että miten vastaavasti perustellaan sitä, että ei ole otettu vakuutusta? Ja aineistona on käyttänyt tässä kolmea keskustelua. Niissä on kaikkiaan noin 80 puheenvuoroa, joista puolet puolustaa vakuutusta, vähän harvempi vastustaa niitä ja sitten loput on semmoisia, mistä ei käy selkeästi ilmi, mitä mieltä tämä kirjoittaja asiasta on. Eli miten sitä vakuutusta perustellaan? Yleisin esille tuleva asia on tämä yksityisten palvelujen käyttö, joka käy ilmi lähes kaikista näistä vakuutusta puolustavista ja pohdiskelevista puheenvuoroista. Eli ensinnäkin halutaan sitä helppoutta, käydään näyttää korvia terveyskeskuksen sijaan yksityisellä lääkäriasemalla, mutta toiseksi varaudutaan myös tämmöisiin isompiin toimenpiteisiin, eli halutaan välttää julkisen leikkausjonoja tai sitten yksityisen suuria toimenpidemaksuja. Muita perusteluja, myöskään se julkinen hoito ei ole ilmaista, varsinkaan jos joutuu olemaan pitkiä aikoja sairaalassa tai käyttää paljon erikoissairaanhoidon palveluita. Sitten vakuutus korvaa myös lääkkeitä. Myös esimerkiksi jotain erikoisäidin maidon korvikkeita, jotkut jotain vitamiineja, perusvoiteita, nämä käy niissä esille. Sitten on myös tämmöinen mielenrauha. Ajatellaan, että kun otetaan vakuutus, niin sitten on kaikki voitava tehty tämän asian eteen. Ja sitten taas toisaalta myös tämmöistä taikauskoa, että jos otetaan vakuutus, niin sitten ehkä mitään ei satu. Ja myös vakuutus itsessään voi olla perustelu, joidenkin mielessä esimerkiksi on niin edullinen tai sen saa jonkun kotivakuutuksen yhteyteen helposti tai sitten sitä voidaan myös ajatella sijoituksena. Jotkut vakuutukset on voimassa yli 60-vuotiaaksi asti ilman uusia terveysselvityksiä, vaikka se ei lapsena olisi välttämättä kannattava, niin ajatellaan, että se on sijoitus tulevaisuuteen. Ja koska nämä yksityiset palvelut on yleisin perustelu ottaa vakuutuksia, niin on tietenkin kiinnostavaa, miksi ne koetaan niin paljon julkisia paremmaksi. Tässä nyt siis samaa, mitä Liinalla
oli haastatteluaineistosta etsinyt. Eli tämä saatavuus on myös nettikeskusteluissa yleisin perustelu kumpaankin suuntaan. Eli ollaan kyllästyneitä siihen, että julkiselle ei saa heti lääkäriaikaa ja toisaalta, että sitten joudutaan jonottamaan julkisen päivystyksessä. Ja sitten taas tykätään siitä, että yksityiselle päästään heti. Ja muita arviointikriteereitä on just tämä lääketieteellinen laatu. Ajatellaan, että yksityisellä on käytössä parempia hoitomenetelmiä ja sitten taas ollaan petytty siihen, että julkisella ei vaikka ole pystytty diagnosoimaan jotain sairautta, mikä on sitten myöhemmin yksityisellä löytynyt. Ja tämä on yllättäen jopa yleisempi kriteeri kuin sitten tämmöinen yleisempi asiakaskokemus, jolla tarkoitan vaikka sitä, että ollaan kyllästytty siihen, että terveyskeskuslääkäri ei puhu kunnolla suomea tai että odotushuoneessa täytyy sitten lapsen kanssa istua, että siellä on jotain juoppoja tai muuten jotenkin tämmöisiä, että siellä ei ole niin mukava käydä kuin yksityisellä. Ja neljäs kriteeri on nimennyt sen yksilöllisyydeksi, tarkoitan niin kuin tämmöistä joustavuutta ja vaikutusmahdollisuuksia, voidaan päättää, kelle lääkärille mennään ja milloin. Ja se nimenomaan vetää ihmisiä yksityiselle, mutta julkisen heikkoudeksi tai sen puutetta ei näissä keskusteluissa juuri todeta. Ja miksi ei oteta vakuutusta, niin vastaavasti todetaan, että julkinen järjestelmä toimii ja että ne palvelut on mainettaan parempia. Ja sitten taas ajatellaan, että jos jotain vakavaa sattuu, niin Suomessa hoito on sitten kuitenkin lopulta julkisella puolella. Ja yhtä yleinen perustelu on sitten tämä taloudellisten hyötyjen kyseenalaistaminen. Eli ajatellaan, että lapsi ei ehkä sairasta niin paljon tai sitten, että vaikka käytettäisiin yksityisiä palveluita, niin siihen voidaan käydä aika monta kertaa omasta pussista halvemmalla, kun sit maksetaan joka vuosi vakuutuksesta. Ja muita syitä on, jotkut ihmiset ei luota yksityisiin palveluihin, koetaan vaikka, että siellä määrätään liikaa antibiootteja lapsille. Sitten on myös yhteiskunnallisia perusteluja, halutaan tukea hyvinvointivaltiota ja ajatellaan, että kun on jo maksettu veroja, niin ei sitten enää haluta vakuutuksesta maksaa. Jotkut kokee vakuutuksen epäkäytännölliseksi, pitää pyöritellä papereita tai sitten, että sieltä saa vaan vaikka kerran vuodessa ne rahat, pitää olla ensin rahaa kuitenkin maksaa sitten lääkäristä itse. Ja sitten tietenkin on jonkun verran niitä, keillä ei ollut varaa tai ei saanut vakuutusta, vaikka olisi halunnut niin kuin äidin tai lapsen terveydentilan takia. Ja mitä huomioita olen tehnyt, niin ensinnäkin tämä, että julkisen sektorin koetut ongelmat nousee olennaiseksi osaksi keskustelua. Ja tässä on verrannut tähän Finanssialan keskusliiton alkuvuodesta julkaistuun tutkimukseen, jonka mukaan vain harvat vanhemmat näkee vakuuttamisen epäluottamuslauseena julkista terveydenhuoltoa kohtaan, niin selkeästi tässä nettiaineistossa tämä kritiikki nousee enemmän esille kuin sitten näissä ryhmäkeskusteluissa, millä tämä Finanssialan keskusliiton tutkimus on tehty. Ja sitten tähän samaan asiaan nimenomaan tämä, että se lääketieteellinen laatu on paljon esillä, kun sitten taas tämä Finanssialan keskusliiton tutkimuksessa on todettu, että ainut todella häiritsevä asia on tämä jonottaminen, mutta tässä nettikeskusteluissa niitä kauhukertomuksia on esillä tosi paljon. Ja toki pitää huomata, että tämä kritiikki korostuu näissä nettikeskusteluissa, tämmöinen kasvoton keskustelu lietsoo sitä, että puhutaan enemmän kriittisemmin, eikä sen takia tarvitse tehdä niin kuin liian synkkiä johtopäätöksiä, mutta toisaalta pitää huomata, että sekin kritiikki luultavasti perustuu johonkin, ja sitä on ihan hyvä nostaa esille. Sitten mä olen analysoinut tapoja, miten näissä keskusteluissa asioita ilmaistaan ja pyrkinyt tuomaan esille näille vakuutuksille annettuja merkityksiä. Ja tämmöisestä diskursiivisesta näkökulmasta puhetta ymmärretään vain välineenä, jonka kautta todellisuutta tarkastellaan, vaan se keskustelu nähdään itsessään tutkittavana todellisuutena. Eli siellä taustalla on kyllä olemassa se terveyskeskus ja yksityinen lääkäriasema ja konkreettinen vakuutussopimuspaperi, mutta lähtökohtana on, että jotta me voidaan ajatella näitä asioita ja viestiä niistä, niin meidän pitää pukea niitä sanoiksi, ja silloin meillä on käytettävänä mieletön määrä vaihtoehtoja, ja me tullaan tässä puheessa käyttäneeksi näitä kulttuurisesti määrittyviä tapoja jäsentää asioita ja samalla tehdään tästä ilmiöstä jatkuvasti tietynlaista. Ja nämä tutkimuskysymykset on syntynyt pitkälti aineiston ehdoilla, eli en ole määritellyt mitään näkökulmaa tai niin kuin tässä edellisessä kohdassa, niin en ole esittänyt mitään kysymyksiä, vaan olen pyrkinyt mahdollisimman puhtaasti tuomaan näitä ihmisten omia käsityksiä esille, koska yleensä kun jostain asiasta kirjoitetaan tai sitä tutkitaan, niin väistämättä oletetaan monia asioita, kun esimerkiksi ajatellaan yksityistä vakuutusta ja julkista terveysturvaa, niin mulla sosiaalipolitiikkona on helposti lähtökohtana se, että meillä on hyvä ja toimiva julkinen terveysturva. Tai sitten vaikka terveystaloustieteilijä voi lähteä siitä, että kuluttajat on rationaalisia ja ne tietää, mitä vaihtoehtoja niillä on ja valitsee niiden välillä taloudellisesti järkevästi. Mutta yksilöiden omat käsitykset voi poiketa näistä ja siksi niitä on tärkeää tutkia. Ja mun tutkimuskysymykset on, että miten vakuutuksen ja julkisen terveysturvan välistä suhdetta kuvataan näissä keskusteluissa ja millaisia merkityksiä vanhemmat vakuuttamiselle antavat.
Ja ensinnäkin olen löytänyt kolme erilaista tapaa kuvata yksityisen ja julkisen suhdetta. Eli ensimmäinen on tämä tyypillisen ja kaksi mieleen tuleva. Eli vakuutus mahdollistaa yksityisten palvelujen käytön julkisten sijaan, ja näin tämä yksityinen nähdään enemmän tai vähemmän julkisen vaihtoehtona. Mutta se ei ole ainut syy, vaan vakuutuksia otetaan myös siksi, että se korvaa julkisen hoidon kustannuksia. Ja silloin se vakuutuksen tehtävä tai koko ilmiö näyttää jo ihan toisenlaiselta. Ja yksityisen vakuutuksen ja julkisen turvan suhteesta tullaan puhuneeksi myös silloin, kun se julkinen terveysturva syystä tai toisesta sivuutetaan, niin vakuutuksesta puhutaan suoraan suhteessa lapsen sairastumiseen. Eli esimerkiksi kun vanhemmat sanoo, että vakuutus on kannattava, koska lapsella on paljon korvatulehuksia, niin me tiedetään, että vaikka se veisi sen joka päivä terveyskeskuksensa lapsen korvien takia, niin se ei maksa mitään eikä sinänsä tee vakuutuksesta kannattavaa. Eli tämmöisessä, kun sanotaan näin, niin ehkä lähtökohtaisesti oletetaan, että käytetään niitä yksityisiä palveluita. Tai sitten jos sanotaan, että vakuutus on hyvä olla, jos lapsi sairastuu vakavasti, niin silloin joko oletetaan, että se julkinen hoitokin maksaa, tai sitten viitataan hoidon ulkopuolisiin kustannuksiin, niin kuin nyt vaikka siihen, että jos lapsi sairastuu, niin vanhemmat voi joutua matkustaa tai olla jossain hotellissa yötä ja näin, ja silloin koetaan, että se julkinen turva ei yksistään riitä. Ja lisäksi tämä julkinen turva voidaan sivuttaa myös siksi, kun ei ole täysin tietoisia siitä julkisesta terveydenhuoltojärjestelmästä. Esimerkiksi siitä, että Suomessa on käytössä maksukatot, että käytännössä kenellekään ei voi tulla sellaista tilannetta, että ei oikeasti loppupeleissä olisi varaa viedä sairasta lasta hoitoon, tai että vaikka olisi jotain vakavaa, niin se tulee kyllä täällä hoidetuksi. Ja mun toinen tutkimuskysymys koski sitä, että mitä merkityksiä näille vakuutuksille annetaan, niin näihin edellisiin perustuen on tullut siihen johtopäätökseen, että ihmiset tulkitsevat vakuutusta ensinnäkin valinnanvapauden näkökulmasta, jolloin se vakuutus nähdään välineenä parempiin palveluihin, mutta toiseksi myös yksityisen hyvinvointivastuun näkökulmasta, jolloin sillä vakuutuksella varaudutaan sairastumisen väistämättömiksi koettuihin kustannuksiin. Ja nämä sitaatit ilmentää mun mielestä hyvin sitä eroa, mikä näissä puhetavoissa on. Eli tässä ensimmäisessä vakuutus on niin kuin ylellisyystuote enemmän tai vähemmän, sillä haetaan jotain helppoutta ja laatua, kun sitten taas tässä toisessa annetaan ymmärtää, että Suomessakin voi tulla joku tämmöinen worst case, johon kaikilla ei sitten ilman yksityistä vakuutusta olisi varaa. Ja mä oon tiivistänyt tähän taulukkoon näiden tulkintojen eroja. Eli ensinnäkin tässä yksityisen hyvinvointivastuun puhettavassa se vakuutettava riski on suoraan toi lapsen sairastuminen, kun sitten taas tässä valinnanvapauden tulkinnassa se riski on oikeastaan se lakisääteisten palvelujen riittämättömyys. Ja silloin vakuutuksen tehtävänä on toimia jonkunlaisena ponnahduslautana tai ohituskaistana parempiin palveluihin, kun sitten taas tässä yksityisen hyvinvointivastuun tulkinnassa se on tämmöinen perinteisempi vakuutuksen määritelmä, eli se on niin kuin taloudellinen turvaverkko. Ja tässä valinnanvapaudessa vakuutus vaikuttaa ensisijaisesti siihen, että mitä palveluja se perhe käyttää, kun sitten taas tässä yksityisen hyvinvointivastuun tulkinnassa kyse on siitä, että miten paljon se sairastuminen tulee perheelle maksamaan. Ja tässä valinnanvapausajattelussa se tarve lähtee yksilöstä siitä valinnasta, että mitä palveluja haluaa käyttää, kun sitten taas tässä toisessa yksilön valintoja ei koeta vaikuttavan siihen vakuutuksen tarpeellisuuteen. Ja valinnanvapauden näkökulmasta se yksityinen on tosiaan julkisen vaihtoehto, kun sitten taas tässä toisessa se enemmän tai vähemmän täydentää tai tarjoaa kattavampaa turvaa. Ja jos ajatellaan teoreettisesti, niin tässä valinnanvapauspuhettavasta on olennaista nimenomaan se vapaus valita, miten tulee hoidetuksi, kun taas sitten tässä yksityisen hyvinvointivastuun tulkinnassa lähdetään oikeudesta ylipäätään tulla hoidetuksi. Ja mitä tietoa tämä tutkimus sitten voi tuottaa, niin tosiaan syytä korostaa sitä, että näitä tulkintoja, mä en voi sanoa, että ne olisi välttämättä olemassa missään muualla, en voi yleistää, ja en myöskään voi muuta kuin sanoa, että ne on olemassa. En voi vaikka laskea, että kumpi niistä on yleisempi, koska valtaosa ihmisistä tulee käyttäneeksi näitä molempia tulkintoja puheessaan. Mutta mitä tällä sitten voidaan tehdä, niin voidaan erottaa tämä näkökulmana tähän ilmiöön. Ja tässä en ole mitenkään järjestelmällisesti vielä tätä asiaa tutkinut, mutta ihan vaan havainnollistaakseni näitä tekemiäni tulkintoja, niin esimerkiksi olen huomannut, että vakuutusten markkinoinnissa on eroa siinä, miten pyritään myymään näitä varsinaisia lapsi- ja nuorisovakuutuksia tai sitten syntymättömän lapsen vakuutuksia. Eli perheille, joilla on jo lapsi, niin silloin korostetaan tätä valinnanvapautta ja näitä konkreettisia hyötyjä, että jos otat vakuutuksen, niin et joudu jonottaan ja saat varmasti parasta hoitoa lapsellesi. Mutta sitten taas lasta odottaville ne uhkat kuvataan jotenkin epämääräisempinä ja tarjotaan semmoista yleisempää turvaa ja mielenrauhaa.
ja tuodaan sitten esille esimerkiksi tämmöisiä, että jos synnytyksessä sattuu jotain, niin tämä korvaa myös sitä julkista hoitoa ja sitten just näitä sen hoidon ulkopuolella olevia kustannuksia, mutta ei niinkään tuoda esille sitä vaihtoehtoisuutta, vaan nimenomaan tulkitaan tästä yksityisen hyvinvointivastuun lähtökohdista. Ja toisena esimerkkinä mulla on vielä lopuksi aihetta käsitteleviä lehtiotsikoita, jossa mun nähdäkseni siis useinkin julkisessa keskustelussa aihettena lähestytään nimenomaan tästä, niin kuin, että yksityinen vakuutus, julkinen turva on niin kuin vaihtoehtoisia, tyyliin tämä, että kansalaiset on menettäneet uskon terveyskeskuksiin ja sen vuoksi yhä useammat ottavat yksityisen sairausvakuutuksen. Ja silloin tämmöisessä mediassa usein ne lehtijutuilla selvästi tullaan vaatineeksi jotain yhteiskunnalta ja julkisilta palveluista. Ja mun tarkoitus ei ole mitenkään kyseenalaista tätä tulkintaa, vaan päinvastoin se on myös tässä omassa aineistossa eniten esillä. Mutta ainakin teoriassa voitaisiin esittää vaihtoehtoisiakin otsikoita, kuten että pääkaupunkiseudulla jo puolet lapsista on vakuutettu julkisen hoidon asiakasmaksujen varalta, tai että jo puolet lapsista on siirtynyt yksityisille terveysasumille vakuutusten turvin, koska vanhemmat ei tiedä, että lapset hoidetaan terveyskeskuksessa ilmaiseksi. Varsinkin tämä jälkimmäinen on tietenkin tämä kärjistetty esimerkki, mutta näiden tarkoitus oli vain havainnollistaa näitä näkökulmia, mitä tässä aineistossa on löytänyt. Kiitoksia.